varmin tapa tehdä maali on pallo saada sitten riman alle, mutta tietysti se ei ole kauhean varma paikka ampua. Joo, ja siinä usein kun se menee ohi, niin menetät myös pallohallin. Puhdas läpi ja näin. Näin se sitten se pallo sinne maaliin saadaankin oululaisten toimesta. Ja ei tässä nyt voi sanoa, että Iiro Savela mitään täysin niin sanotusti ansaitsematonta maalia tekee. Että niin kuin sanoin, niin kuin tuossa minuutti pariste sanoin, että ei tässä kumpikaan niin kuin hallitse tätä. Ja sä sanoit, että virtaus vaihteli. Säädyläntiin jälleen klassikille. Nyt pääsee sitten saa. Niitys Talokangas käyttää sitä parasta asettaa Lammisen syötöstä ja ampuu sinne yläkulmaan. Ei peliä ilman maalia Salokangas. Tää kausi on alkanut sillä meiningillä ja näkisi kauheasti syitä, miksi ei jatku samalla meiningillä. Että toi veto on vaan. Tahdistetaan kyllä sitten aika hyvin siellä. Siellä Repo tuonne maahan. Ahdistetaan niin hyvin, että sieltä sitten saliin kaivaa. Siinä tultiin Heikkilä saliin. Ahdisti Santtu Rehun sieltä. Niin vahvasti paineistivat, että saivat pallon ja sitten käännetään Salinin toimesta siitä Tyttyläisen. Tyttyläinen pyörähtää siitä ja pistää pallon takanurkkaan. Tähän ei ollut kyllä sitten minkäännäköistä osa-aikaa arpaa torjua. Ja sehän nostaa pelin viihdearvoa tietenkin. Me puolueettomat neutraalit katsojat tykätään siitä. Se on juurikin näin. Me emme te. Ja virtaa luota Eenin, niin golf tulee ja tasoittaa peli. Ja tässä kun sen kummemmin analysoidaan, niin katsotaan sieltä pallo vähän lähtee pomppimaan. Ja Santtu Rehu käyttää siinä virheen hyödyksi. Oikein sen osuneen nimen. Tuomas Kakko on ollut ihan huippu tässä. On ollut näkyvä ja löytynyt se just sitä, mikä on tänään muutenkin Olssilla ollut päivän sana, niin semmoista sopivaa malttia yhdistettynä hyvään melkeyteen. Sitten pääsee Tynkyläinen tekemään sen, minkä erätaukohaastattelussa tuossa lopas. Näinhän ne sopi Sirkan kanssa tuossa, että maali tehdään, niin sillähän tätä hommaa sitten käännetään. Ja näin sieltä Tynkyläinen tekee, osuko johonkin matkalla, mutta nyt on myös aika iso haaste, siellä on kovimmat rakkikoirat vastassa. Joo, just näin, että ja siitä se rakkikoira. Rakkikoira numero 1 tänään. Tuosta Tykyläinen rakkeilee pallon itselleen ja pistää kylmän viileästi pallon pömpeliin. Ja ei nyt välttämättä sano, että ratkaisee pelin, mutta tässä on vielä nyt sitten 6-5 minuutin verran aikaa, että eihän tää vielä ohi oo. Joo, se etu tossa oli tossa. Lukkari yritti kakko kääntää sinne. Savela ovella suoritus ei kuitenkaan maaliin. Ja nyt se pitäisi jo sinne maaliin melkein mennä, jotta tästä pelistä tuli tasapeli. Ja edes kavennusta ei taida Olssi saada eikä saakaan. Ja näin! Kotijoukkue voittaa ottelun lukemin 4-2. Nähtiin mielestäni hieno taistelupeli. Molemmat joukkueet pisti kaiken likoon.